takaisin. Paikalla ja Paikalla nostaa nyt tätä oikeeta laittaa. On jonkun verran tilaa pinki pelaa kohti Leinoa. Pallo jää pelattavaksi Paikalla ja siinä on ensimmäinen maali. Maalitekijänä Meri Helmi Öönälä. Tuosta maalin edestä siinä hyvä nousu Paikalalta ja pallo jää siihen maalin eteen pelaajalta pelattavaksi ja näin sitten siitä Öönälä kiittää, laittaa sitten takakulmaan tässä vielä. Uusintoja teille. Vahva peli siitä Paikalalta ja Meri Helmi Öönälä siitä napauttaa. Turkulaiset 1-0 johtoon. Ja sieltä tulee sitten seuraava hyvä jalkatorjunta ja siitä tulee nopea kavennus, anteeksi tasoitus. Se tulee kuin salama kirkkaalta taivaalta. Siinä saa vuorella ensin jalkaa väliin, mutta sen jälkeen sieltä löytyy seuraava australaispelaaja, joka sitten laittaa ton pallon sinne sisään. Ja eikä tässä ehdi kuin 5 sekuntia mennä näitten maalien välissä. Tässä vielä uusintana, heti lähdetään sitten. Saariolla tilaa siinä keskellä, hyvin pelaa sinne ja sieltä tulee TPS 2-1 maali. Maalintekijä taitaa olla vähemmän yllättäen siinä Ilja Nordlund. Hyvä nopea kääntö siinä ja Saariolta Nordlundille ja näin ollaan kahdessa yhdessä tässä Pauliina Hudakovaa. Hudakovaa laukaus ja laukaus menee sisään, ottaa siitä kimmokkeen. Vuorelasta ja menee sinne sisään 2-2. Ja katsotaan tuosta hilastuksesta, miten se sitten loppujen siitä menee, mutta Pauliina Hudakova siinä laukauksen tekee tuolla kaukaa. Tuo on tarjolla kolmanteen erään, vaikka tässä joku tuli maalintiossa onnistuisikin ja onnistuuhan siinä. Laura Rantanen maalintekojana ja onko syöttäjänä siinä sitten Nordlund. Nopea siirto sinne syvään ja sieltä löytyy vapaa pelaaja ja näin turkulaiskannattajien ilo ylimmillään. Katsotaan vielä hidastuksesta uudestaan. Turkulaiset ehkä aavistuksen hallitsevampia pallolla on ollut ja myös pystynyt noita tilanteita luomaan ja siitä sitten Leminen hyödyttää tuon tilaisuuden. Sieltä tulee laukaus. Tomsova torjuu eteensä ja Leminen on siinä sitten hoitamassa karoja pois. Siinä ehkä hiukan yllättävä maalintekijä, mutta eipä siinä mitään, kaikki lasketaan.